Joo. Tätä huomenna Ongelle valmistellaan vähän kyselyohjeita ja neuvoja ja kaiken näköisiä. Ja nyt mä sitten teen tämmöisen pienen setin. Eli näissä kolmessa on kuuma käsiteltyjä boilieita, jotka on kuumassa vedessä turvotettu 20 minuuttia. Vedessä oli maissiliemi plus tätä. Ja sitten täällä pohjalla on pikkusen mutta ei paljon, ettei ne turpo liikaa. Mutta ne on niinku semmosia niin sanottuja herkkupaloja kuulemma karpille. Ja ja näissä kahdessa purkissa, tässä on 15 millisiä ja tuossa on 20 millisiä boilieita, niin täällä on sitten taas niin sanotusti toisinpäin. Eli siellä on kuivikkeena murskattuu boilieita. Eli tavallaan tää on niinku testi, kun mä en tästä mitään ymmärrä. Mä olen kysellyt paljon, vähän kattelun videoita ja sille, että millain karppia ongitaan ja sille. Mut nää mä vien sitten kylmään. Nää saa muhia sitten kylmässä huomiseen asti. Ja tässä ruiskussa on sitten taas tätä. Ja tässä purkissa on se keitinliemi, millä niin sanotusti keitoitiin. Siitä löytyy videoita sitten vaikka kuinka paljon, kun tsekkaa Hot Treatment Boilies YouTubesta löytyy sitten siljonaa ohjetta ja niin poispäin. Mut nyt tehdään tää mäski. Mulla on tässä pussissa. Tämäkin on taas semmonen oma kokeilu. Älkää siitä välittäkö. Tuosta neljäsosa, tuosta neljäsosa ja tuosta neljäsosa. Ja sekoitin ne. Sitten sinne ruutataan tämä. Mä nyt laitan 40 milliä. Kun mä laskin, että jos mä käytän tästä 50 milliä tuohon keittämiseen, 40 milliä tähän ja 10 milliä tuohon kuulien kanssa niin, että ne olisi herkullisia, niin tää purkki riittää 5 kertaa. Eli kaikki mitä mä nyt tässä käytän, niin tässä tulee noin 20 euroa maksava setti sinne Ongelle. Tämmöstä laitetaan kans 0,5 desiä tai jotain. Jos haluatte tarkempaa tietoa, niin kysykää joltain ammattilaiselta. Mä en oo ammattilainen. Ruoran myyjä Tampereella ainakin ties paljon. Tästä mä oon kaatanut liemet pois. Maissi kuuluu olennaisena osana karpin onginnan saloihin. Tää liemi oli tuolla keitin liemessä joukossa. Tässä on hyvinkin moinen setti murskattuja boilieita. Me laitetaan jonkinmoinen setti tämmöisiin pelletteihin. Nää kerkii sitten niinku, nää oikeesti tosi kovii. Mut nää niinku just sen takia nää on kovii, et nää ei niinku heti liuke sinne veteen. Sen takia mä tein nyt edellisenä päivänä. Pari desi noita. Mitäs muuta? Lämmintä vettä. Tää olisi ollut hyvä, kun tää olisi jäähtynyt. Ja loput liemet mä otan tämmöiseen pulloon mukaan, että jos tarvii huomenna tehdä mäskiä tai tähän täytyy lisätä nestettä, niin mulla on vähän tommoista niin sanottua ei pelkkää vettä, eli semmoista missä on houkutinainetta ja kaikkea mukana. Tää ei saa olla mitään kauhean märkää, että tästä just ja just palloi saa aikaiseksi, niin sit se ruppee niinku heti hajoamaan siellä vedessä. Jos on liian... No. Ja noi mustat
kovat kikkaret imee sitä. Mun mielestä tästä tulee aika hyvänä. Jos joku katsoo tätä karpionkia ja katsoo tätä mun kohelusta, niin mä en pistä pahaksi, vaikka kommentoi sinne YouTube tai sähköpostilla tai Facebookin kautta tai Messengerin kautta pistää mun viesti, että älä hyvä ihminen, tee tuolla. Eli kehukaa mua. Noin. Just ja just saa palloa. Tietysti kun puristaa aika kovin, niin kyllä niistä saa kovin palloa. Nyt se saa tasaantua pussissa. Ja se, että nyt varsinkin kun on kesä ja kuuma, muistakaa, tämä on niin sanotusti kanssa elintarviketta. Ja tämähän pilaantuu huoneen lämmössä, kun tässä on kaikki tämmöiset mäskit sekoitettuna joukkoon. Jääkaappi kannattaa kysyä kumppanilta tai äitiltä tai isiltä, että kannattaako, saako sitä laittaa jääkaappi. Tuoksu on meinaa. Ei se ole paha, mutta se saattaa olla riippuen näistä mäskijauhoista, että onko se vaniljainen vai miltä se haisee ja niin poispäin. Mulla on kylmä kellari. Se ei haittaa, vaikka se haisisi sonnalle. Pistää sen pussiin ja vie sinne. Ja huomenna lähdetään onkimaan ja tosiaan niin kuin, nämä menee kanssa sinne kylmäkellariin, ettei nää turpoa. Mutta kokeeks tosiaan niin kuin, tuohon foodsurppiin säilötty ja kuulia, mikä on pehmennetty ja sitten siihen itteensä puristettuun, purskattuun ja sillä lailla. Katsotaan saadaanko monta karppia tai ei yhtään. Palataan. Kuulat näyttää. Sattuu olemaan 4 tommoista pientä purkkia. Näin ja kello on nyt 8 aamulla. Eli tuon paperin mukaisia kuulia laitoin näihin lasipurkkeihin. Ja tosiaan ykkönen oli käsittelemätön, kakkonen on kuuma käsittely plus sitten tätä food syrppiä, eli tuon näköistä. Kolmonen oli sitten kuuma käsittely plus säilytys boilien murskassa, on tämän näköistä. Nämä on 15 millisiä kuulia. Kuuma käsittely plus boilien murskaa plus sitä keitinlientä on sitten tämän näköisiä, mutta nämä on 20 millisiä. Niin katsotaan sitten, miten nämä niinku, nämäkin nyt aika kovia on. Että miten ne tuolla vedessä sitten mukautuu tuntien kuluttua, missä ne rupeaa sulamaan, mutta joskus 4 tunnin. No niin, palluraiset on 6 tuntia siellä lionnut. Tämä oli käsittelemätön numero 1. Aika kova, ehkä turvonnut on, mutta kova on, ei ole niinku juuri miksikään muuttunut. Tämä oli se kuuma käsitelty plus siirapissa. Tämä on snadisti pehmeämpi. Joo. Tämä oli kuuma käsitelty, mutta boilia murskassa. Tämäkin on niinku pehmeämpi. Ihan ok. Ja tämä oli sitten kuuma käsitelty boilia murskassa ja keitinlientä. Tämä on niinku suht kohta kivikova. Jostain syystä. No, antaa olla. Katsotaan sitten siellä pelipaikalla seuraavan kerran, mitä näille on tapahtunut. Mut tuo lappu ei tule mukaan sinne, mutta näkyy sitten seuraavissa pätkissä 1, 2, 3 kannat. Täällä sitä körötellään 83 kilsaa takana ja vajaa tuo 80 edessäpäin ja
pari muutakin autoa täällä näyttää olevan liikenteessä. Jonossa ollaan ajautu jo pitkä aika. Kuuden huitteessa ollaan kohteessa, niin silloin nuo kuulat on ollut kymmenkunta tuntia sitten niissä lasipurkeissa. Niin katsotaan, tehdäänkö minkäännäköisiä johtopäätöksiä. Teenkö minä vai tekeekö sitten joku muu niiden videoiden perusteella tai tämän videon perusteella. Mut joo. Keli nyt näyttää olevan ihan mukava. 21,5 näyttää auton mittaria pilvistä ja yöksi näyttää lämpötila tippuva aika paljon. Vaatetta on mukana ja niin poispäin. Mut kerätellään nyt vielä jonkun matkaa, että päästään perille ja turha pitää kiinnosta, niin ei tuu ruumiita matkalla. Ajellaan rauhassa, niin kaikki selviää paremmin tästä matkasta. Minä ja muut kans rannassa jatketaan. Jees, Pahalamme rannalla ollaan. Ja tuommoinen viritys nykyään sitten sai kaikki tavarat kulkemaan. No joo, haavinvarsi ja GoPron tarvikkeet meinas unohtuu autoon, mutta otin tuommoisen isomman kylmälaukun käyttöön, niin nyt mennään vapalaukku ja nuo mennään tuohon poikittain. Niin mennään hyvin yhdellä kärryllä. Jodi, lähdetään tutustumaan näihin. Tässä oli keitettyjä boilereja, mikä on pistetty syyruppia vähän. Aika kova on. Katsotaan, tässä oli keitinlientä plus purua. Sekin on aika kova. Tavallaan kovettunut originaalista. Tää on pehmein. Tää olisi niinku omaan silmään niinku paras. Tässä on ykkönen. Tässä on pelkästään raaka boileri ilman keittämistä. Vedessä ollut nyt sitten niinku yli 10 tuntia. Tää on niinku aika jees. Todella jees. En mä edes muista mikä tää on. Tääkin on aika jees. Mut 10 tunnin liottamisen jälkeen niinku nää rupee pehmenee. Tää viimeinen oli vähän kova. Täytyy katsoa paperista mikä tää oli, tää nelonen. Mut tälleen ite laittaisin sit seuraavat. Nää oli niinku ihan buenoja. Pehmosin. Nää vähän kovia. Mut ei mitään, nää on tuonne herkkupaloi kalalle, että ne löytää sit noita tavallisia boilereja. Eli näitä. Tämmöstä voi käyttää sit koukussa syöttinä ihan hyvin sitten. 15 ja 20 millisiä. Siellä on jo onget odottamassa. Roinaa on niin maan perusteellisesti. Katsotaan mitä tänään tapahtuu. Siinä siima liikkuu ees taas. Joku on hiukan kiinnostunut mun boiliesta. Noin, taas se liikkuu. Ei oikein vielä. En tiedä milloin pitäisi nyppästä tai odottaa tai sorsakin siinä uiskentelee. Tuolla on mun boili ja tuolla sorsalla nyt. Mut hyvin tuo siima tuossa näkyy menevän liikkuvan ees taas. 18 grammanen pompetta, missä on vähän ilmaakin sisällä, eli kevyt painotus. Ja olisiko ollut 20 millinen boili. Ootellaan. Semmonen perkele hyökkäs mun kaulaa. Kaiken näköistä täällä Tampereella. Perkeleen vereimijät ja pistäjät ja kaikki. Jaha, kun ei tuu kalaa, niin ruokitaan kaloja. Näitä kuulemma pitää heittää tuonne vähän väliin.
taas minun siima liikkuu. Todennäköisesti koukku tuolla. Sitten kaverille kanssa. Kaverin koukku on pautteralla tuolla. Hippasen monta tuntia on ollut. 4 tuntia. Eikä kalankala. Taas siima liikkuu. Joku yrittää pölliä mun boilia. Mut nätti keli taas ja sille. Ei muuta kuin jatketaan odottelua Tampereella. Ampiaisen pisto kutisi jonkun aikaa, mutta ei nyt enää paha. Pärjää kyllä. Kyllä tää on niinku jatkunut aina silloin tällöin tämä homma, että kaloja näkyy tuossa pinnassa ja joku yrittää pölliä mun boileria. Välillä vapankärki tärisee ja välillä piippikin huutaa, mutta ei kerta kaikkiaan vielä meikäläisen tekemissä virityksissä ole sitten kalaa ollut ehkä 2 sekuntia kauempaa boilerin kimpussa, mutta tämmöstä tää on karpionginta kesäyössä Tampereella. Ehkä saan, ehkä en. Pitääkö täällä Tampereellakin ottaa tämmönen evästauko? Ei sitä muuten jaksa. Varmaan näkyy sinne. Kalat siinä hyppii ja sorsa tuiskentelee ja niin poispäin. Mut ei vaan. Mun koukkua on löytänyt kertaakaan. Tämmöstä on. Tai on löytänyt, mutta ei oo tarttunut. Huomiselle varmaan mennään ennen kuin karpin saa, mutta eihän tässä ole mikään kiire. Kello on vasta vajaa 11 ja kotiin menen kun huvittaa. Huomenna kun aurinko paistaa, niin sitten kahtella. Nyt voi olla, että olis karppi. Jonkin matkaa kerkes mennä tuonne. Tää vähän jarruukin kiristää. Joo. Käsittyy vaan kaikki. Nyt olis niinku karppi kyseessä. Mä otan vielä ranta muun tässä tota. Suomukarppi on kyseessä. Oota, mä peruutan vähän. Noniin. Siinä. Oi. Päästä vaan irti. Noniin. Se on suomukarppi. Tuli ei sitten sillä. Se on peilikarppi. Peilikarppi, aha. Minä en näistä tiedä mitta. Karppi kuin karppi, mutta ensimmäinen elämäni karppi mulle. Otetaan puntaria, katsotaan saada koukku tosta. Jaa, koukku on niinku verkossa kiinni. Haavin verkossa noin se lähtee, kun on väkäsättömä koukut. No, sitä sai sitten odottaa niin kuin noin 5 tuntia. Ruokkia ja syöttää ja niin poispäin, että saatiin tuommoinen peilikarppi. Otetaan valokuvaa sitten siitä hetken päästä. Mitä täällä oikein tapahtuu Tampereella, Tampereen yössä? Vehkeä piippa. Oh, kala jonkun näköinen. Mä otan omat pojes sillä aikaa.
Onko se tuossa lähellä jo? Voi olla. Oh, vittu kun ei näe mitään. Mikä tuo on kyseessä? Kato siitä edes lähti vaan. No. Se on. Mikä se? Suutarit näytti. Oho, nyt se meni tuonne. Katsotaan mikä se on. Voi annappa siimaa tänne. Joo, suutari. Tuommoinen reilu puolen kilo suutari. Siitä koukku poikkeaa. Noin. Mä vaan ihan poiva. Mäpä heitän uudestaan tuohon. Katsotaan, ettei siellä ole heinä. Tampereen yössä tapahtuu. Oi, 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 oi. Hieno ranio ei suutarilla. Tuo toi auki, toi kiinni. Katota siima kireelle. Noin, niin nyt päästään toista värkkiä virittämään. Meni umpeeseen, kiinni on vielä. Kiinni on vielä, meni umpeeseen. Mahtavaa, mitä tapahtuu. Ei oo mitään. Se oli karppityy. Se veti tonne lumpeisiin ihan hyvin. Katsotaan. Pannaan lamppua päälle ja katsotaan mitä täällä on. Oo. Tää on tämmöstä. Ei se aina tuu. Onko boilerit alle? Oo, täällä on kaikki hyvin. Heinä pois ja... Boilari on halki, mutta ei haittaa mitään. Pysyy vielä. No. Olis voinut tulla. Olis voinut. Tämmöstä tää on. Mitä täällä Tampereen yössä tapahtuu? Onkin. No, sielläkin. Mulla on tää sun riki täällä. No, ei se haittaa. Hyvän kokoinen lahja. Onko lahja? Ei, kun ei oo. Se on kuule sun toinen karppi. Kato, ja sitten suomukarppi. Oi jes! Se on siinä. Hei! Yes. Kaksi karppilajia. Tiiäks ei mitä? Ollut montaa minuuttia tuo pallura tuolla. Ja tiiäks mitä? Se ei ollut yksi isku, nyt se on kaksi isku. Niin. Nyt mulla on täällä siimat täällä pitki. Kun oli tapsi kädessä, kun kala iski. Ja... No, tää on tämmöstä. Otetaan pienet mitat siitäkin ja palataan. Siellä on ihan varmaan karppi. Pistä vaan jarrua kiinni ja... Janne sitä ottaa omat pois. Irti. Eikä. Joo. No sen nyt ei sit niinku pysy tänään sit niinku. Onko mitä? Hyvät vedot tuli, mutta tuota... Siinä kaikki.
Näis laittaa uutta viritystä. Miten? Ei kuule ymmärrä. Koukkukin on vielä hyvä. Niin. Se on ihan hyvä karpi. Tosi hyvä kala. Sun jää kamera päälle. Eikö? Eikö. Okei. Jäihän se kamera päälle. Ei sen väli. Laitetaan uutta kuulaa ja höpötellään sitten tässä näitä juttuja. Pannaan kuvaten tämä homma sitten. Mulla on valtava hienot työkalutkin tälleen näin, että otetaan boilia pora. Näin, porattiin boilien läpi. Reikä. Sitten jos mä saan sen koukun sieltä. Katsotaan, miten me saadaan tää koko homma sitten kuvattua, kun kerran kamera jäi päälle, niin hyödynnetään se. Valtava hieno tämmönen työkalu. Nui. Sitten meillä on valmiiksi porattu reikä tämmöseen kelluvaan, 8 mm boilieen. Noi. Ja mitä me laitetaan stoppariksi? Tuolta rannalta löytynyttä vihreitä kumilankaa. Työnnetään tuolta siimalenkistä noin. Sitten me koitetaan saada tämä täältä. Näin. Vedetään se kuminauha tuonne boilien sisälle noin. Siimaleikkurilla katkaisema tuo noin. Niin nyt tämä pehmeä boili on tässä välissä näin. Se meni niin herkästi rikki. Se on tämä meikäläisen rikivirityksen juju. Näin. Ja ei muuta kuin laittaa kalalle. Käykö suu? Suutari tuli. Joo. Semmonen kaveri. Taas. Semmonen kaveri tuli mulle. Sillä meno haluja riittää. Sinne lähti kasvamaan. Ensi vuonna uudesta. Niin. Vähän isompi. Irti. Ei vaan. Onko? Hyvin kyllä veti tonne noin. En tiedä mikä sieltä nyt tulee. Jotain paskaa tulee, mutta sieltä veti kyllä ja irtos tuolla kaukana. Jaha, siima poikki. Hämmentävä. Otetaan uusi. Joo. Reissu tuli tehtyä. Ongittu sitten niin kuin noin 16 tuntia. Hauskaa oli. Tällä kertaa kohdekaloja löytyi ja vielä niin sanotusti yli odotusten tuli molemmat karppilajit, mitä täällä nyt esiintyy. Suomukarppi ja peilikarppi. Aika jees. Aika monta lähtöä tuli vielä näiden ylöstulleiden lisäksi. Kamera vähän temppuili, en saanut kaikki edes kuvattua. Mitä olisi halunnut. Mutta kalaa tuli ihan kiitettävästi. Mulla karpit tuli ensimmäinen 5 tunnin onkimisen jälkeen. Toinen 10 tunnin onkimisen jälkeen. Kolmas 15 tunnin onkimisen jälkeen.
Viimeistä en saanut videolle, kun ei lähtenyt kamera käyntiin. Koukkua vietiin sen verran rajusti, että ei pystynyt tarkastamaan tilannetta, miten se oikeasti lähtikö se vai eikö se lähtenyt. Kaveri sai nyt sitten kans kaikkea muuta, mutta ei karppeja. Onkin maissilla ruutanoita, suutareita ja tuolla boilie-hommalla useita lahnoja. Ja muistaakseni ainakin suutari. Ihan kiva päivä tai reissu. Ja kyllä tämmönen yöreissu täytyy joskus ottaa, jos ei tänä vuonna enää kerkiä, niin ensi vuonna tämmönen yöreissu. Tää oli ihan mahtava. Varsinkin nyt kelit suosi tämmöstä touhua, että yölämpötila ei pudonnut alle 10 asteen ja sille. Vähän tuli välinetappio, mutta ne on monofiiliä ja koukkuja ja sen sellaista. Ei niinku kauheita. Parikymppiä meni ruokkimiseen ja sillä lailla. Mut siltikin. Näitä voi olla useamminkin. Ei muuta kuin käykää kalassa. Kireitä siimoja kaikille.